46 vuotta siitä on kulunut, kun Suomesta lähdettiin. Nyt kesäkuun 3. 1937 se sitten tapahtuu, kun lähdemme Duluthista ensin kohti Chicagoa. Chicagosta siitä sitten lähdettiin New Yorkia kohti, jonne saavuimme 5. päivä kello 10 aamupäivällä. Kaikin oltiin koko hyvinvoinnis, vaikka yö oli koko rauhatonta, kun ei voitu paljon nukkua. New Yorkin asemalta vei meidät iso bussi, joka oli meitä aivan täynnä, laivarantaan, johon oli 2 mailia. Siellä meidän tiketit tarkastettiin ja laskettiin tuohon kuuluisaan huvilaivaan Lancastriaan, joka näyttää olevan nimensä arvoinen. Laivasta me saimme hytin hyvältä paikalta. Ne kyllä ei ole isoja, vaan äärettömän puhtaita. New Yorkista mentiin ensin Bostoniin. 6. päivä sunnuntaina lähdettiin Bostonista iltapäivällä ja sieltä yhtyi meihin noin 200 suomalaista ja muut kansallisuudet päälle. Tämä Lancastria on sitten juuri se sama laiva, joka sodassa 3 vuotta myöhemmin, kesäkuussa 1940, pommitettiin ja yli 4000 ihmistä menehtyi. Nyt alkoi 7. päivä ja lähetimme 4 postikorttia omaisille. Myöskin näimme tänään parven valaskaloja. Ja illalla täällä oli seurat. Niissä oli paljon väkiä. Puhuivat pastori Kruuppi ja Kreta Heikkinen. Laivan kapakin menosta en tykännyt. Oli ikävä näky. Välistä raakasin parrat pois. Torstaina 10. päivä alkoi kovemmalti tuulella, vaan kulku on silti ihmeen tasaista. Sain vasta tietää, että meitä suomalaisia on täällä 456 henkeä, jotka matkustamme kotimaahan. Joukossa on paljon nuoria, Amerikassa syntyneitä. Tämä matka tuntuu somalta. Aivan toisinaan unohtaa, että ollaan vetten päällä. 8 päivää oltu maata näkemättä ja nyt saavumme Englantiin, Plymouthiin. Majakan valoja jo illalla ihasteltiin. Täällä laskettiin maihin 53 henkilöä ja mukaan tuli 30, joista 14 suomalaisia. Täällä oltiin seisauksissa 5 tuntia, josta jatkettiin matkaa pitkin Englannin rannikoita. Suuri lintuparvi saattoi matkaan. Keskellä Ulappaa iso laiva haki Ranskaan ja Belgiaan menijöitä. – 16. kesäkuuta topattiin Kielin kanavan suulle ja lähdettiin sitten kanavaan noin 11 mailin nopeudella.
Kielin kaupunkiin kun saavuttiin, niin huomattiin heti sitä Hitlerin uhmailua. Tänne jäi satamaan 80 ruotsalaista ja tanskalaisia. Oisin minä männynä Amerikkaan, mua en piässy laivaa. 19. päivä, lauantai, tuo jännityksen päivä alkoi. Ensin näkyi Suomenlinna, kun Helsinki lähestyi. Kello 12 laiva tuli Etelä-Satamaan ja proomut haki matkatavarat ja kauniit huvipaatit matkustajat. Moni nauroi ja moni myös itki. Tavaran tarkistus otti sen 3 tuntia. Satamasta otettiin kyyti Käpylään, Niittylä 3, se maksoi 39 markkaa. Sunnuntaina katselimme kaupunkia, mutta jo maanantaina kiire junalle Kurikkaa kohti. Seinäjoelle saavuttiin kello 7 aamulla, jossa vaihdettiin Kurikan junaan. Ilmajoen laajat lakiat veti huomion puoleensa. Kurikka. 46 vuotta tätä on odotettu. Hermanni, Salomoni ja Juho meitä vastassa. Heti ei tunnettu, kun aikaa sitten nähty. – 24. päivä, tuo meidän juhlapäivä. Kurikan komiaan kirkkoon mentiin aamupäivällä ja iltapäivällä Kotimäelle. Sarbergin mäellä me itkettiin ja naurettiin. Vaasa-lehden toimittaja tuli ja otti meistä kuvat ja kirjoitti jutun lehteen. Se oli meidän sisarusten viimeinen yhteinen juhannus, mutta muistona sitäkin rakkaampi.